Tämä on sääasema ja tämä pyöreä moduuli päivittää sääasemien säätiedot 10 minuutin välein. Kaikki tiedot lähetetään suoraan Filsen-sovellukseen, jonka voit ladata kaikille Android- ja iOS-laitteillesi. Tämä tarkoittaa, että pääset aina käsiksi säätietoihisi älypuhelimestasi ja näet millainen sää on. Luultavasti tiedät kiireen tunteen työhuippujen aikaan, kun pellolla on paljon tehtävää eikä sinulla ole aikaa tehdä kaikkea. Tuntuu, että et voi lähteä juhliin tai edes käydä ruokakaupassa, koska odotat vain sopivia sääolosuhteita kasvinsuojeluun tai sadonkorjuuseen. Pilsensen sääaseman kanssa tämä on historiaa, koska pelloillasi on aina ylimääräinen silmä. Muutamassa sekunnissa pääset ajan tasalle monista eri tekijöistä, kuten tuulen nopeudesta, ilman kosteudesta ja sateista. Jatkuvasti pelloilla toiminnassa oleva ylimääräinen silmä säästää aikaa, koska näet pelto- ja sisäolosuhteet kotoasi käsin. Voit myös tarkastella historiatietoja, millainen sää oli kylvön tai ruiskutuksen aikaan, olisitko voinut tehdä jotain toisin vai olivatko sääolosuhteet optimaalisia. Tarkastellaan nyt mobiilisovelluksesta, kuinka helppoa on saada yhteenveto pelto- ja sisäolosuhteista. Tässä voimme nähdä viimeisen kymmenen minuutin aikana mitatut tiedot kaikista eri antureista, Lukuun ottamatta viimeisten 24 tunnin aikana mitattua sademäärää. Jos napsautamme sääasemaa, voimme nähdä kaikkien antureiden historiatiedot. Näin voit palata takaisin ja nähdä sääolosuhteet päivinä, jolloin teit tiettyjä tehtäviä, kuten kylvit tai ruiskutit.